Hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa tänne hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivälle. Minä olen Tuire Santamäki-Vuori. Olen toista viikkoa THL:n hyvinvointiosaston johtajan tehtävässä, mutta aika monen teistä olen tavannut aikaisemman työelämäni aikana. Minä olen koulutukseltani kansantaloustieteilijä, mutta ehkä vähän outolainen, että minä olen on aina ollut syvästi kiinnostunut hyvinvointipolitiikasta ja ennen kaikkea sanotaan, että sosiaalisen ja taloudellisen yhteiskunnan sosiaalisen ja taloudellisen kestävyyden kysymykset ovat minulle niitä syvimmän kiinnostuksen asioita. Ja tässä suhteessa niin voin vaan todeta, että tämä THL:ssä oleva toimenkuvani on mitä ihanin minun kokemuksissani. Mutta nyt tähän itse päivään ja sen päivän ohjelmaan. Tämän muotoisenahan tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivä järjestetään nyt kolmannen kerran. Teitä on erittäin runsaslukuisesti, niin kuin äsken näimme, paikalla sekä eri sektoreiden kuntapäättäjiä että asiantuntijoita, tutkimuslaitosten sekä kolmannen sektorin järjestöjen toimijoita. Paikalla lienee noin 200 henkilöä ja niin kuin todettiin, niin tätä seuraa sitten vielä moni suoraan netistä. Yhtenä iltapäivän sessiona on tällä kertaa lasten ja nuorten tapaturmien ehkäisyn foorumi, joka sellaisenaan on viidettä kertaa järjestettävä tapahtuma, mutta nyt siis yhdistetty tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivään niin, että se on yksi iltapäivän kolmesta sessiosta. No, tämän päivän teema on tiedon hyödyntäminen päätöksenteossa. Ja me kuulemme aamupäivän aikana tästä teemasta puheenvuoroja sekä tutkimuksen että kansallisen ja paikallisen päätöksenteon asiantuntijoilta. Ja iltapäivällä sitten rinnakkaissessiossa vielä tätä teemaa syvennetään kolmen eri näkökulman kautta. Tänään julkistetaan myöskin TEA-Viisarin uudistunut verkkopalvelu. Ja tuolla käytävällä ständillä te voitte tähän TEA-Viisariin tutustua ja myöskin iltapäivän arviointisessiossa tarkastellaan tuloksia TEA-Viisarin avulla. Mehän tiedämme, että se mitä mitataan, mitä seurataan, sitä voidaan myöskin ohjata ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että nämä hyvinvoinnin ja terveyden kysymykset näkyvät, ne tulokset näkyvät paikallisille toimijoille. Ja jos ajattelemme kuntien elinvoiman kehittämistä, niin hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on mitä tärkein osio tässä elinvoimapolitiikassa. Ja yhtä tärkeää kuin on se, että miltä asiat keskimääräisesti näyttävät, on sitten se, että millä tavalla eri väestöryhmien kesken hyvinvoinnin erot, minkälaisia hyvinvoinnin erot ovat niin kuntatasolla kuin alueellisesti. Se auttaa sitten parantamaan myöskin toimenpiteiden kohdentamista ja niin kuin hyvin tiedämme, niin myöskin korjaavien toimenpiteiden kustannukset riippuvat siitä, minkälaisia ovat nämä väestöryhmien väliset hyvinvointierot. Ja soisi, että jatkossa myöskin tämä näkökulma tulisi tarkasteluun. Mihinkä siis tietotuotanto antaa nyt hyvät edellytykset. Tänään julkaistaan sitten myöskin tämä TEA-Viisarin kuntajohdon tiedonkeruun tulokset, jotka antaa sitten todella tämän hetken tilanteesta kuntapäättäjille tietoa, ja ne on myöskin merkittävänä mahdollisena tietolähteenä tässä sote-uudistuksen toteutuksessa. Niin ikään muistutan siitä, että lokakuun lopulla on julkaistu jo alueellinen terveys- ja hyvinvointitutkimuksen uudet tulosraportit, ja ne löytyvät täältä THL:n terveytemme verkkopalvelusta. Ja ihan viimeiseksi vielä muistutukseksi, että THL:n aihesivuilla on paljon tietoa terveyden ja hyvinvoinnin edistämisestä sekä hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamisesta, kuten myöskin tapaturmien ehkäisystä. Te tunnette nämä vaihtoehtoiset tiedonlähteet varmaan hyvin, mutta vähän niin kuin semmoisena muistutuksena, että näitä tietosisältöjä on taas täsmennetty ja päivitetty niiden intressien tai tavallaan niiden aihealueiden pohjalta, jonka piiriin me olemme tänään tänne kokoontuneet. Sitten minun pitää pyytää omalta puoleltani sen verran anteeksi, että tämän
tämän aamupäivän aikana. Joudun vähän kesken aamupäiväsession poistumaan. Meillä on parhaillaan samaan aikaan tämän tilaisuuden kanssa THL-neuvoston kokous. Niitä kokouksia on vain pari kertaa vuodessa ja oli toive, että kävisin myöskin heille esittäytymässä ja hetken aikaa heidän tilaisuuteensa osallistumassa. Ja siitä johtuu, että joudun tästä kesken kaiken poistumaan. Suokaa anteeksi, se ei ole merkki siitä, että asiat eivät kiinnostaisi. Mutta lämpimästi tervetuloa siis tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivään. Ja aloitamme ohjelman mukaan sillä tavalla, että avauspuheenvuoron käyttää sosiaali- ja terveysministeriöstä ylijohtaja Veli-Mikko Niemi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osastolta. Ole hyvä.